noitumaan. Eikä muka. Hän haluaa perua noitumisensa. Totta. Haluan korottaa tämän kaikille. Oikeasti haluan. Niin mä konnat kengistä sain. Ja ei sun huilus lisko ollain. Mut nyt mä tahtoisin sen kai sanoa, että anteeksi vain. Joo, mä muutan ne näin päin. Niin kaikki taiat poistan. Sen saatte nähdä mä, että kiltiksi nyt jäin. Nyt tahdon olla kiltti noitanen. Yrittäisin olla mä iloinen. Hän yrittää saa nyt olla iloinen. Hän tahtoo olla kiltti noitanen. Minä en tätä usko. Niin, hän noituu meitä aina. Siis pallo mun parhain tää ois. Mut noitui hän leluni pois. Mun kissa se aikoinaan meillä kehräs. Nyt se kotkottamaan kai herän sai. Muussa tuo mun liituni. Muistoksin mä siitä tän sain. Ja joo on koirani mun isötti tääntä taasen ei. Mut tahdon mä olla kiltti noitanen. Yrittää saa nyt olla. Ja poistan ne kaikki. Kyllä. Jaa, milloin? Saman tien. Ja seuraava minä. Kiitos. Nyt minä. Minun vuoroni. Nyt minä. Ei minä. Muuta tämä. Ei hätää. Minä muutan ihan kaiken. Loviisa. Saat anteeksi. Saat anteeksi. Saat anteeksi. Niin saa. Niin saa.